oli siis yli 100 erilaista ASMR-artistia. Ja mä uskon, että sieltä on tullut muutamakin ei-suomea puhuva ystävä tälle kanavalle lisää seuraamaan meikäläisen juttuja, joten mä ajattelin sanoa nopeasti pari sanaa siitä englanniksi. Ja myöskin siis tästä videosta. Hi and welcome to my channel. If you are new and speak English, I was recently included in GB ASMR's video on her channel, which was ASMR speed dating, and there were over 100 different ASMR artists, and I was honored to be one of them, and now I think we have more international friends as well. Welcome, welcome. Just briefly explained, my boyfriend's mother's dog called Likka. Likka is staying at my place this week to accompany me, and I decided to make a video.
ihanasti. Noin. Hyvä tyttö. Siinä on suurin piirtein kaikki, mitä Likkaa saa. Osaan hän mennä maahan, mutta se ei ole kauhean edullista nyt tämän videon kannalta. Kohta hän lyö päänsä varmaan tähän mun mikkiständiin. Mutta Likka rakastaa, kun täältä hännän tyvestä takapuolen päältä hän rapsuttaa. Eikö niin, Likka? Eikö niin?
syy, minkä takia vaan Likka on täällä nyt mun kaverina, on se, että mä en kyllä pärjäisi kahden tällaisen suht ison ja voimakkaan irlanninsetterin kanssa. Susta tuli ihan kunnon ASMR-artisti. Paljon pihapiirissä kaiken näköisiä eläimiä. Ihan aina
hyvät kelit viikonloppuun, niin mennään tämän rantaraitille lenkille. Miksi se tuli hassusti lähtö? Koirat on niin hassuja. Ikinä ei voi tietää, miten niiden päässä liikkuu. Musta tuntuu, että Likka nauttii nyt oikein olan takaa rapsoknuksista ja huomiasta ja herkuista. Eikä herkut voisi riittää. Likka on nyt aika hyvin kerryttänyt painoa, kun se oli alun perin. Hän oli painoinenkin. Ja kaiken näköistä, niin nyt on kyllä hyvin kertynyt. Ehkä Likan herkut nyt riittää tältä erää. Vai mitä oot mieltä? Hän ei ole samaa mieltä. Lähetet vähän sinne. Puhuu kovaa.
Istu. Istu.